Ohjelman teille tarjoaa Power. Hei hei! Tämä ohjelma on kuin Danin peruttu juhlaristeily. Yllättävä, vaan ei sitten ehkä kuitenkaan. Yksi syy muuten Danin juhlaristeilyn perumiseen oli merelliset syyt, jotka toimii meilläkin tässä vaikuttimina. Arto Koskelo, Jussi Heikälä, 23 minuuttia, tervetuloa mukaan. Meriselitysten voimalla vedetään tänäänkin. Tänään kysymme, onko sosiaalidemokraattinen rakennelma nimeltä Suomi kypsällä sähtämään kuin margariinilla leivottu kohokas, vai vieläkö se sinnittelee ensi vuosikymmenellekin asti? Varmaan on, että hommat menee vihkoon. Heillä kuin meillä, vähän niin kuin kaikissa. Kyllä. Itse suosin leivontaan tofuöljyä. En tiedä, onko sellaista edes olemassa, mutta tuli nyt vaan mieleen. Hei, miten siellä päin Suomeen? Mä ymmärsin, että sulla oli jotain tähän alkuun ennen kuin mennään itse pääaiheeseen. Mä ajattelin, että otetaan vakava asia ensi alkuun. Mennään sitten kevyempään aiheeseen, eli koko Suomen yhteiskuntajärjestelmän romahtamiseen. Selvä. Mutta siis tummia pilviä on ollut taivaalla enemmänkin, siis maailman rauha on kateissa. Joo. On kaikenlaista ongelmaa ollut tässä, sotaa ja muuta vastaavaa. No onhan sitä. Mutta ei huolta, Ilta-Sanomat kirjoittaa, että maailman rauha löytyi teollisuushallin pihalta Sipoosta. Kasvot seinään päin, eli kysyhän tästä Neuvostoliiton ystävällisesti lahjoittamasta patsaasta, joka vihdoinkin saatiin vittuun siitä Hakaniemen rannasta Helsingistä. Joo, aivan. Muistatko, kun 1900-luvun alkupuolella Neuvostoliitto hajosi sitten niitä Lenin patsaita ja muita, niin kaadettiin ja ne päätyi johonkin epämääräisiin tämmöisiin patsaspuistoihin tai ylipäätään ruostuma-ove jonkun teollisuushallin pihalle. Kyllä, samassa paikassa. Katoa vaistaan kunnia. Niin on. Samassa paikassa muuten noihin aikoihin, eli siinä lamavuosien kynnyksellä oli paljon Bayliner-veneitä ja Sea-Ray-veneitä, joita oli ostettu kasinotalousvuosina ilman takaraivoa. Laina rahalla niin sanottavasti. niin sieltä niitä sai, jos kävi hakemassa, niin 100 000 markkaa, niin uusi vene voi olla sinun. Lenin patsaita saa varmaan vieläkin ilmaiseksi, mutta on kuitenkin hieno huomata, että Suomi seuraa perässä. 2022 niin vihdoin saatiin tämä Neuvostoliitto patsas tuosta nyppästyä veke. Eli parempi myöhemmin kuin ei milloinkaan. Ja nyt se lustraatio oikeasti käytiin. Meillä on vielä likapyykki pesemättä senkin aiheen kanssa. Eikö meillä jossain sitä paitsi muuten ole noita Lenin patsaita? Onhan nyt useissa kaupungissa edelleen. Tampereella ainakin Lenin museo, joka on ihasta ihteä, mutta hyvä museo. No, kyllä. Hei. Mä ehdotan, että otetaan tähän väliin toi meidän kaupallinen yhteistyökumppani, joka on ollut tässä matkassa mukana. Kiitos siitä. Nyt on nimittäin aika päästää irti menneisyydestä. Älä jää lehdelle soittelemaan. Tämä koskee myös elektroniikkaa, jolle on turha hakea antiikin arvostusta. Repower on powerin keino auttaa sua kierrättämään. Kärrät puolikehnot aparaattisi heille, niin saat niistä hyvitystä. Sen avulla saat sitten ostettua seuraavan laitteen ilman suuria kustannuksia. Katso tuosta linkistä alla lisää. Ja sitten hei, ellei sulla ole jotain superhauskaa, niin mennäänkö... Mulla olisi sulla yksi juttu vielä tässä. Ois vai? No anna tulla sitten, kyllä mä haluan hauskaa. No joo, hauskaa. Mutta torstaina, mä en tiedä huomiseksi, niin julkistettiin iso kampanja, jonka tavoitteena on saada vähintään 75% suomalaisista säästämään energiaa, kun on tämä energiakriisi vähän niin kuin... Mä oon kuullut tällaista, joo. Niin kampanja tiivistyy sanontaan astetta alemmas. Eli ilmeisesti niin kuin haetaan semmoista energiasäästöä niin kuin kollektiivisesti. 3/4 suomalaisista. Villasukkaa jalkaa sitten vaan ja... Mä mietin, että yksi asia, mikä kuluttaa energiaa, on liikkuminen. Esimerkiksi työmatkat. Mm-hmm. Yllättävän kuluttavia. Toisaalta, miksei työn tekokin ole aika energiakuluttavaa. Siinähän tulee touhuttua aika paljon pitkin päivää. Että olisiko tässä nyt yksi ratkaisukysymykseen, että mitäs kaikki kortistoon? Ois. Ja siis pikkuporvarithan ne yrittää väittää, että tällainen taloudellinen toimeliaisuus jotenkin toisi jotain hyvinvointia tänne, mutta aina mikä tuo hyvinvointia on se, että rahat jaetaan uudestaan. Pikkuporvarit väittää, että kortistossa ei ole kiva. Mitä ne tietää, ei mitään. Pikkuporvarit on vähän tämmöisiä. Okei, hyvä idea. Siis tämä astetta alemmas kuulostaa vähän samanlaiselta kampikselta kuin lamavuosien pääministeri, tai oikeastaan pääministeri ennen lamavuosia, eli näinä kasinotalousvuosina, Harri Holkeri. Joo.
niin häneltä kun sitten kysyttiin, että perkele tässähän lamaa ovella, että mitäs kansalaisten pitäisi tehdä, niin Harri siihen, että syökää silakkaa. Ja se suututti. Suututti. Sen tietysti. Sijaan Vasemmistoliitollahan on ollut astetta alemmas kampanja käynnissä koko olemassaolonsa ajan. He ovat vain pyrkineet saamaan bruttokansantuotteen käyrää yhä asteen alemmas. Kyllä. Talouslaskuun. Hyvä siitä tulee. Tasa-arvo kurjistumisen kautta. Kyllä. Vai. Tämä oli poliittista huumoria. No niin, niin, niin. Mutta mennäänkö sitten siihen, mikä ei ole huumoria, joka on, mä en tiedä, lähdetäänkö liikkeelle Helsingin kaupungin palkanmaksuongelmista vai mistä, mutta... Joo, mä en ole siis nyt perehtynyt yksityiskohtaan sen kummemmin, mutta mitä helvettiä siellä tapahtuu? Siis vieläkään ihmiset eivät saa kuukausipalkkoja normaalisti, jos sattuvat työskentelemään Helsingin kaupungille, joka sattuu olemaan yksi isoimmista työllistäjistä tällä alueella. Kyllä, ja nyt sitten tilanne on ollut se, että tässä on tällainen murrosvaihe käynnissä Helsingin kaupungilla, niin kuin helvetin monessa muussakin installaatiossa, jossa automatisoidaan jatkossa näitä palkkapalveluita. Ja mä oon ymmärtänyt, että tämäkin on aiheuttanut sitten tietynlaista kitkaa organisaation sisällä, ihmiset, jotka laskevat tällä hetkellä palkkoja, eivät välttämättä tunne oloaan arvostetuiksi. Että siellä olisi semmoista tietynlaista katkeruutta tai tarvetta italialaiseen lakkoon, jossa niin, kun näytetään, että ilman meitä te olette pulassa. Niin, ja sitten itse kun otit tämän lustraation, niin vähän samantyyppinen sana, luddiitit. Luddiitit, jotka 1800-luvulla pyrkivät estämään edistyksen rattaiden etenemisen tuhoamalla teknologiaa. Jokaisessa pitää olla pieni luddiitti. Mä mietin taas sitten, että voisiko olla mahdollista, että niitä palkanmaksajia tai laskijoita todella tarvitaan, että on luotu niin käsittämättömän, järjettömän, monimutkainen systeemi, että se rikkoo logiikan lakeja siinä määrin, että ei sitä voi koodata koneälyn tulkittavaksi, koska se on niin täynnä inhimillisiä muuttujia, näin meillä on vain tavattu toimia. Et onko mahdollista, että se organisaatio on niin käsittämättömän tehoton? On. Ja jollain kiitos. Mä muistan, kun yksi tuttu oli mukana, kun hankittiin semmoinen eräs ravintolaryhmittymä. Ja hän sanoi, että hän joutui olemaan siinä vähän niin kuin saneeraajan roolissa. Että hän rupesi katsomaan, että kun oli aika moni erilaisia ravintoloita tässä kyseisessä yrityksessä, että mitä siellä olisi semmoista, mitä voisi järkeistää ja vähän lähteä purkamaan, niin hän sitten sanoi, että sieltä niin kuin hankittiin siivouspalveluita 50 yritykseltä, ravintoloita oli alle 50 tai jotain. Hän sanoi, että eihän tässä nyt on, eihän näin voi mennä. Ja sitten tulos paranikin näiden toimien kautta. No. Nyt Helsingin kaupungilla ei ole sitä onnea, että sinne tulisi yksityiseltä sektorilta joku laskutaitoinen järkeistämään sitä toimintaa. He nimittäin eivät ole tulosta tekevä yksityinen firma, vaan edustavat julkista sektoria. Aivan oikein. Ja nyt sitten, kun ei tarkkaan tiedä, mitä kaikkea tämä taikina on syönyt, niin mitä sä näkisit itse, Arto? Kehen syyttävän sormen pitäisi nyt sitten kohdistua? No niin, nyt et sitä aina syntipukkeja. No totta kai. Siis syntipukki ilmeisesti muuten on lähtöisin juutalaisesta kulttuurista, missä todella... Oli tällainen rituaali, missä haettiin pukki ja se teurastettiin. Hän kuoli sitten ihmisten syntien takia, niin kaikilta tuli huojentunut olo. Se on kulkeutunut tuhansien vuosien takaa keskuuteemme. No mä lähtisin palastelemaan sitä niin kuin tästä näkökulmasta, että on ihan varmaa, että nämä ongelmat on syntynyt ja ollut siellä piilossa pinnan alla jo pitkään. Pidempään kuin esimerkiksi nykyinen pormestaristo on ollut pestissä. Niinpä. On varmaan... oikeutettua sanoa, että tuskin esimerkiksi pormestari Juhana Vartiainen olisi syypää näihin sotkuihin. Ei hän ole niin kuin tätä palkanmaksukaaosta luonut. Mutta kun politiikassa on tämä käsite kuin vastuu, niin kyllä jonkun aika korkea arvo sen varmaan pitäisi pikkuhiljaa vetää johtopäätöksistä erota, koska ei helvetti, eihän toi voi jatkua niin kuin kuukaudesta toiseen ilman, että kukaan nostaa kättä ylös virheen merkiksi ja vetää johtopäätöksiä. Eli pitäisikö pormestarin alkaa kiireesti miettiä, että ketä upseristosta pystyisi nyt heittämään bussin alle? Eikö tämä ole se tyyli, millä esimerkiksi pääministeri hoitaa tonttiaan? On, ja toi ilmeisesti hyvinkin klassinen tapa hoitaa vallankäyttöä, eli sysätään joku luotettava luutnantti siitä kyllä vaunun alle. Mutta jos ihan niin kuin
vakavasti puhutaan, niin Vartiainenkin hahmona usein edustaa semmoista kosmopoliittia eurooppalaista, manner-eurooppalaista sivistystä. On hänessä siis Twitter-nikkiä myöten sitä. Mutta on erittäin suomalainen ilmiö, ettei erota kirveelläkään, ja pääministeri nyt on antanut tästä hyvän näytteen. Mm-hmm. Niin enpä usko, että Vartiainen edes harkitsee eroamista. Hän vaan sanoi, että ei tämä oikeastaan minun ongelmani sen takia, että tämä edelsi minun kauttani. Aivan oikein. Ja samaan aikaan mä sanoin, että kuitenkin kypsässä demokratiassa, toimivassa järjestelmässä joku kyllä eroaisi. Niin ja sitten, en mä tiedä, mä oon ymmärtänyt, että osalle ei ole vieläkään maksettu palkkoja, siis onko se nyt ensimmäinen päivä sitten, milloin piti maksaa palkkoja, vai 15 päivästä? Niin, no miten se nyt lasketaankaan sitten? Mutta pitäisikö tässä myös julkisen sektorin työntekijöiden vetää johtopäätökset, että tämä on paska työnantaja? Että, mä luulen, että he on veteraneja. Mm, niin. Niin varmaan onkin. Ja ehkä se on entisestään aiheuttanut palkanmaksuongelmia kenties. En tiedä. Mä luulen, että julkinen sektori pystyy pitämään ihmiset töissä tarjoamalla heille suht, mitä mä sanoisin, ei kovin kiivastahtisen työympäristön, niin, missä on mahdollista ennustettavasti edetä urallaan ja saa hyvää korvausta työstä. Eli olosuhteet on sellaiset, että ehkä jos siellä on parikymmentä vuotta ollut, niin hyppääminen tuntemattomaan yksityiselle puolelle, vaikka yrittäjäksi, niin saattaisi olla aika traumaattinenkin kokemus. No onhan siinä ikävä. Eli ehkä toi on niin kuin puskuroitu tuo julkisen sektorin työskentely, että yhä harvempi, tämä on nyt mutua, mutta yhä harvempi ylittää sitä rajaa, että lähtisi julkiselta puolelta yksityiselle puolelle ja toisinpäin. Mä väitän, että se on ollut aikaisemmin hieman yleisempää kuin nykyään. Ja aina kun syntyy tämmöisiä raja-aitoja esimerkiksi vaikka yhteiskuntaluokkien välillä, että ei ole enää luokkaliikkuvuutta, että noustaa vaikka keskiluokasta ylempää keskiluokkaa, niin se on aina niin kuin ongelma yhteiskunnan plastisuuden. Niin on, vesi ei vaihdu. Niin. Joo. Niin mä väittäisin, että tämmöinen kulttuuri on vähän niin kuin olemassa, että nämä todellisuudet on jo itsessään eriytynyt. Jos joku on yrittäjä ja joku on töissä julkisella sektorilla, niin ne ei ihan oikeasti hiffaa toisiaan. Ne rupeaa olemaan sen verran eri maailmasta. Kyllä. Pitkälti totta. Ja esimerkiksi siis tähän niin polttopisteeseen kiteytyy muun muassa Business Finlandin roolin vaikeus, entinen Tekes, niin, joka jakaa siis muun muassa perustettaville yrityksille erilaisia lainoja ja tukia ja tämmöistä, niin siinä kun virkamies arvioi sitä uutta bisnestä, että onko tämä nyt sellaista, että tähän annetaan 50% vai 75% tukiraha muodossa tai toisessa, niin ollaan aika mielenkiintoisessa tilanteessa, siis kun itse on tällainen kapinen vapaan markkinan kannattaja, on sitä mieltä, että markkina fiksaa lopulta aina kaiken toimivaksi, niin siinä tulee vähän tällaisia kitkapisteitä. Niin, se näkymätön käsi ei ole kovinkaan näkymätön enää siinä kohtaa. Ei, niin. Jos me lähdetään erityisestä kohti yleistä, niin kuin meillä on välillä tässä tapana, ainakin niin haparoiden yritetään, niin olisiko tässä nähdä tässä esimerkissä jotain sellaista, mikä kuvaisi sitä sellaista tilannetta, mihin me ollaan niin yhteiskuntana ajauduttu vielä tunnustamatta sitä itsellemme. Pohjustan sanomalla, että sosiaalidemokraattinen resepti nimeltä hyvinvointiyhteiskunta tuntui toimiva aika hyvin tuosta niin 60-luvusta eteenpäin, aina tuohon niin lamaan saakka, jolloin tuli sitten aika iso tälli, mutta se nyt enemmän liittyy Neuvostoliiton hajoamiseen kuin siihen, että poliitikot olisivat tehneet jotain aivan päätöntä. Ja siitä sitten jatkettiin Nokian avulla sinne 2000-luvun alkupuolelle, mutta sitten viimeinen reilu 10 vuotta on vedetty jotenkin ihan vanhoilla höyryillä. Samaan aikaan mun mielestä järjestelmä on alkanut osoittaa rapautumisen merkkejä. Kustannustaso on noussut, palvelulupausta ei enää pystytä pitämään. Ja kuitenkin kaikkialla on pitkät jonot ja yhä enemmän menee rahaa siihen Molokin kitaan. Niin sitä tässä vaan niin kuin mietin, että olisiko se mahdollista, että me ollaan tulossa sellaiseen pisteeseen, missä tämä vähän niin kuin torpedoi itse itsensä. Kyllä. Ja julkinen sektori on paisunut koko ajan enemmän ja enemmän, koska siis poliittiset päättäjätkin lupaavat erilaisia asioita vaaleissa ja miten helpoiten se lunastaa sen oman lupauksensa, niin on tietysti sillä lailla, että luodaan joku uusi työryhmä tai uusi aparaatus, mihin sitten käytetään julkisia rahoja, jonka tarkoitus on selvittää, helpottaa, jotain muuta säätää, jonka jälkeen poliittinen päättäjistä voi sanoa, katsokaa, me teemme tätä hyvää toimme nyt vanhuksille tai nuorille tai syrjäytyneille tai kenelle nyt vaan lisämassia. Että tämähän on vähän niin kuin musta aukko, että se kerää koko ajan lisää massaa itseensä, ei niin päin, että se purkaisi sitä.
Kyllä. Sen tavalla se insentiivi ei ole tehostua, vaan enemmänkin just päinvastoin. Ja jos me ajatellaan niin kuin sitä yleistä argumenttia, että paskiaiset haluatte purkaa hyvinvointiyhteiskunnan, niin kuka sitten rahoittaa koulut ja sairaalat ja tämmöiset ydintoiminnot, niin ne muodostaa muutaman prosentin siitä koko kakusta, jos on niin kuin aika merkittävä määrä varmastikin sellaista asiaa, mitä voitaisiin sopeuttaa ja leikata, jos sille päälle niin kuin heittäydyttäisiin. No, laskutavasta riippuen. Suomessa on yli 700 000 julkisen sektorin työpaikkaa. Jos ajatellaan, että meidän koko työvoimaa, jota vähän 3 miljoonan ihmisen kinttaalla suunnilleen, niin mitä meillä on siis yksi neljäsosa, joka neljäs on töissä, siis julkisella sektorilla, eli joka kustannetaan verovaroin tai paremminkin nykypäivänä myös osittain lainatulla rahalla, niin tämä on vähän ongelmallista, ja mä luulen, että esimerkiksi nyt tämä Helsingin kaupungin palkkasotku niin on yksi oire tästä, mutta sitten toinen tuli tuossa viikonloppuna. Kaveri, joka on töissä tuolla HUSilla, sanoi, että hänen näkemyksensä on se, että suomalainen julkinen terveydenhuolto on romahtamispisteessä. Et siellä on ihmiset tehnyt jo ennen tätä covidia, niin polttanut kynttilää molemmista päistä, sulla on liian vähän porukkaa liian pienellä palkalla tekemässä tiettyjä vuoroja, ja nyt on saanut ne venyä ne ihmiset aivan helvetisti. Ja se, mitä se on aiheuttanut, on se, että nyt kun tämä tilanne on, mikä on, niin ihmiset äänestää jaloillaan, että mä en pysty tekemään tätä paskapalkkaa, mä lähden jollekin toiselle alalle. Tai sitten vaihtaa helpompia hommia, että jos sä nyt oot, eikö niin, jossain emergency roomissa, niin sä pystyt löytämään kuitenkin julkiselta puolelta jonkun sen kivemman homman, missä on vähemmän painetta, eikä ole kysymys elämästä ja kuolemasta. Mä en ymmärtänyt, että joo, toi on just se hoitajien jonkin sortin joukkopako on käynnissä, ja voi olla, että se on just se niin kun ala julkiselta sektorilta, mistä eniten lähdetäänkin, anything but asenteella, että poistetaan julkiselta sektorilta. En tiedä, onko Helsingin kaupungin työntekijä ihan yhtä hektistä meininkiä, että olisi pakko vetää johtopäätöksiä, että joko mielenterveys tai fyysinen terveys. Niin. Juttelin yhden ihmisen kanssa, joka oli opiskellut lääkäriksi tuossa 70-luvun alkupuolella, ja hänellä oli aika vahva käsitys siitä, että suomalainen terveydenhoitojärjestelmä on maailman paras. Ja mä tunnistan tämmöisen systeemisen harhan, semmoisen vahvan uskomuksen suomalaiseen hyvinvointiyhteiskuntaan. Siihen heijastetaan valtava määrä toiveita, joita se ei sitten pystykään täyttämään. Niin sitten mä kaivon tilastoja siihen, että no ei, itse asiassa paras on Ranskassa. Et se on siellä ilmasta, että joo, ne tekee jopa tommosia niinku isompia operaatioita siellä ilmaiseksi, että sä saat amputaation, niin kun saat uuden jalan. Ja kato, hei vittu, ne käyttää, että laittaa tommosia kyberkäsiä siellä jengillä. Tiedätkö, että se on vaan niin next level, ja itse asiassa Suomi on niin siellä keskiarvoa alapuolella jossain Slovenian kohdalla ja näin. Niin. Meillä ei ole kovinkaan hyvä tämä järjestelmä, edes tämä terveydenhuoltojärjestelmä, se tekee kipeätä myöntää se. Mutta nyt me aletaan kuulemaan ja näkemään varmaankin tämän koronarasituksen myötä, että esimerkiksi HUSissa ei ole kaikki välttämättä hyvin. Ihan yhtenä esimerkkinä tämä uusi Siltasairaala, jota on rempattu nyt siihen, niille, jotka tietää pääkaupunkiseutua, niin Meilahden ihan siinä rannassa lähellä pääministerin kesärantaa, niin ihan sillä tienpätkällä niin siihen reunaan on tehty Uudenkorskeen hieno sairaala. Niin onko sille, että niin kuin kapasiteetti on, että saadaanko edes puolia niitä leikkaussaleja täytäntöä, koska ei riitä henkilökunta. Ei riitä henkilökunta siihen uuteen, mitä on rakennettu, eikö niin, 10 miljoonilla, tai luo, että en tiedä, mikä sen sairaalan rakennusbudjetti on, mutta ihan karmea. Niin, en mä tiedä sitten, että miten tämä tilanne ratkaistaan, että sitten jos kaikille sairaanhoitajille yhtäkkiä sanotaan, että no he tarvitsevat 100% palkankorotuksen, jolloin he ei ole vieläkään kuitenkaan mitenkään niin kuin aivan helvetin hyvä osaltia tässä maailmassa, että ehkä heistä tulee niin kuin keskitulosia plus. Se on kyllä totta, että myös poliisien palkat on tosi matalat. Mm. Sairaanhoitajat tekee tosi raskasta työtä, vastuullista työtä. Siinä on niin tekemisissä ihmisten terveyden ja pahimmillaan hengen kanssa. Joo. Mutta mä uskon, että tasan eikä onnenlahjat myöskään julkisen sektorin sisällä. Mikäli siellä haluaa pärjätä hyvin, niin pitää varmaankin löytää joku sellainen duuni, missä voi olla vähän konsultoimassa jotain. Tai esimerkiksi olla osa veikkauskratiaa, niin, mikä on täynnä sellaisia järjestöjä, jotka vastustaa vaikka tupakan polttoa. Ja sitten organisaatiossa on 20 palkattua työntekijää, joista yli 10 on johtajia. Ja sä voit siitä päätellä.
kun siellä on joka toinen sitten joku hankejohtaja ja muuta, niin varmaan sitten palkka alkaa vitosella. Niin kun tässä syytetään, että populistisesti puhutaan siitä, kun rahat ei riitä ja pitäisi leikata ja näin, niin mä luulen, että se, tavallaan se suurin osa pitäisi kääntää julkisen sektorin sisällä ja sen epäreiluuden kokemuksen pitäisi kanavoitua muutokseksi, jotta ymmärrettäisiin, että käsien heiluttelija porukka ei ansaitse niin hyvää liksaa kuin tärkeitä työtä tekevät yhteiskunnan kannalta keskeiset alat, kuten nyt sairaanhoito. Kyllä. Ja toi vanha rahautomaattiyhdistyksen se puuli, mille on tuloutettu, eli nykyinen Veikkaus, kun on kaikki yhdessä, niin se porukka, millä on tuloutettu, niin aivan oikein, mitä sanoit, että tällainen klassinen esimerkki kauhukuvasta, josta organisaatiosta on se, että siellä on vaikka toiminnanjohtaja ja sitten pari tyyppiä sen toiminnanjohtajan lisäksi niin kuin kolme ihmistä. Ja sitten sen käyttöbudjetti saattaa olla siis esimerkiksi sanotaan vaikka 500 000 euroa vuodessa. Ja oikeastaan mitään tulosta, mitään tulosvaatimuksia ei ole. Että ne voi se kolmen ihmisen porukka niin kuin olla silleen, että me ollaan nyt 2 vuotta etätyössä ja me heilutellaan jokainen käsiä himassa ja sitten me luellaan näitä meilejä. Yksi hyvä esimerkki on Ehyt ry, joka on lähinnä kunnostautunut toistelemalla valtion omaa alkoholipropagandaa ja bunkkeroimaan Alkon monopolia. He on yksi suurimpia rahansaajia, puhutaan miljoona budjetista vuosittain. No. He oli toiminnanjohtaja, joka sitten vaihtoi Veikkauskratian sisällä työpaikkaa, niin hän meni tähän STEAan, joka on nykyään se organisaatio, joka jakaa kaikki nämä Veikkauksen rahat, niin sinne sitten johtamaan sitä poljua. Eli siinä ei ole mitään palomuuria ilmeisesti, aina yli hypitään, miten lystetään, ja ilmeistään vaan, että veronmaksajien raha palaa. Mm-hmm. Niin mä sanoisin, että jos puhutaan kypsistä demokratioista, niin tollainen mätäpaiseke kyllä kannattaisi puhkaista ja putsata pois, koska toi on aika lähellä sitä touhua, mistä me haukutaan Italiaa. Niin. Ja tässähän se suomalainen korruptio ilmenee juuri tämän kaltaisissa järjestötoimissa ja julkisessa rahassa, jota jaetaan, en mä tiedä, varmaan suuri osa suomalaisista on tavalla tai toisella jonkun asumistuen tai muun kautta julkisen rahan piirissä. Mutta eniten mua ällättää tällaiset bisneksit, jotka väittää olevansa vapaalla markkinalla toimivia instansseja, ja sitten ne kuitenkin on niin kuin imemässä sitä nänniä, tai vähintään niitä roiskeita, mitä siitä julkisen rahan nännistä lentää. Sitten on yhtiöitetty toimintoja, jotkut ammattikorkeakoulut menee suoraan markkinoille häiriköimään verorahojen turvin, pystyy myymään palveluita halvemmalla kuin kukaan, joka toimii ilman sitä resurssipoolia. Mä sanoisin, että meidän rakas Suomi on reformin tarpeessa, mutta se pitää nähdä mahdollisuutena. Me voidaan päästä samalle kasvu-uralle kuin muut Pohjoismaat. Välttää se tilanne, missä Viro menee Suomen ohi 2032. Hei, älä unohda, että Helsingin yliopistossa Sipilän hallituksen aikaa, kun Sipilä yritti sitä tai tätä, niin se lakana, jossa luki työntekää innovaatiot perseeseenne. Se on se attitude, millä suhtaudutaan näihin reformeihin. Kyllä niin kuin mä sanoin, että kyllä tässä tapahtuu ensin joku rommaus ja toivottavasti IMF laittaa meiltä lainarahat kiinni, että oikeasti joudutaan ruveta panee jengi pihalle. OMG. Hei syväkurkut, pistäkää viestiä meille, mitä siellä oikeasti tapahtuu, koska kuningas on kuollut. Kauan eläkö kuningas? Ohjelman teille tarjoaa Power.